Kova kuhina käy. Mm. Niin eteläpuolelta. Joo. Joo. Joo, että se on muodostunut, muurahaispesähän muodostuu aina sille, että pohjoispuolelta ja eteläpuolelle se on Niin se on loivempi tai? loivenee, niin jos ei satu olemaan aurinkoa, niin kuin nyt etelä on aika selkeä merkki, että meillä on tuo aurinko tuolla, niin tästä vaan otetaan, ensin tietenkin pyydetään anteeksi koko yhdyskunnalta, että heidän evoluutio on nyt huipussaan ja saamme loistavaa materiaalia, kenties tämä taitaa olla kantopesä sitten. Joo, tämä ei ollut hyvä, tämä oli kantopesä. Okei, eli se on vähän Joo. kompleksisempi rakenne. Joo, se on Tämä meni nyt pilalle tämä näyttely. Näkyykö siellä yhtään munia? Ei näkyy. Ei Niin just. vai viitti, se joutuu sen kannon hajottamaan, niin silloin se on No katsotaanko tuo, Mm. mikä Joo. tässä on. Kokeillaan seuraava.